ystävät tiedätte, ettei mun lapsuus ollut helpoin mahdollinen, mut nyt kuitenkin on onnellinen. Ja sehän on kaikista tärkeintä, etten pelkää menneisyydelle enää kätämä selkää. Nyt jo parikymmentä mittaristas lasissa, ja vaikka mä vielä elän käsi isos lasipalatsissa, niin pystyn nauttii iloista siinä missä muutkin, eikä ole enää syytä mun muuttua muuksi. Eli pieni lapsi lasten kodis keskellä vieraiden kasvojen, mä nukuin alla tuntemattomien kattojen. Vastas valtavia keilo liian kirkkaiden valojen, ja silloin mä tajusin, etten itse pysty päättää hommasta kohtalosta, joten toivos päätin katsoa ja tuleva vais Onneks oli vasta pieni lapsi ja sain uuden perhehuostaks, niin muuttuu elämä suora. Oli isot huolet pienen lapsen, pelos yksin katso taakseen katseen. Minkälaisia varoisia vois saapua yksin isos maailmas vaan toivoen apuun. Oli isot huolet pienen lapsen, pelos yksin katso taakseen katseen. Minkälaisia varoisia vois saapua yksin isos maailmas vaan toivoen apuun. On teille biologiset nyt vanhemmat mun sanottavaa, kertokaa te mulle miten ihmees mut sais tajuamaan. Miten voi viina vaan viedä voiton, unhan hengen pienen lapsen pois huostaanoton. On täs jo niin moni vuosikin kulunut, mut ei oo paljon kattees niinä vuosina kuulunut. On niin monia asioita jotka muuttunut, on teille suuttunut, haluisin tietää mitä kuuluu. Pienen askel paino kun jouduin selittelee, et minkä takia oves lukee aivan eri nimellä. Ekaks pelotti ja sitten sen olotti kertoo, et on tullut lasten kodista aivan uuteen kotiin. Silloin tunteet soti, tosin sodan voitti ja kuulin, et kuulemma homma hienosti koti hoidi. Ja se antoi voimia, oli vihdoinkin uusi koti, jossa musta pidettiin ja missä muakin rakastettiin. Oli isot huolet pienen lapsen, pelos yksin katso taakseen katseen. Minkälaisia varoisia vois saapua yksin isos maailmas vaan toivoen apuun. Oli isot huolet pienen lapsen, pelos yksin katso taakseen katseen. Minkälaisia varoisia vois saapua yksin isos maailmas vaan toivoen apuun.